Nihongo reunko no nioi otkagin asai, doruegei. Me tiedetään et sä käytät kääntäjää. Ei en mä käytä sitä, se ois so tyhmää. Niin kuin olisin perustamassa siistii kulttiryhmää. Nää motherfucking hiiret vaan jotain juustoa jyystää. Kun IA täällä vaan keihäällä kaloja pydystää. Rakastan makkaraa, mä paskon päivän kakkaraan. Mä käytän vesimelonin pilkkomiseen katanaa, koska muuten se on hankalaa. Motherfuckaa, syö kakkaa tai japanilaista kalaa. Absolute vodka oikeesti simaa. Mun lempi anime-hahmo on Hiroshima. Etkö vitsi? Etkö sä ymmärrä dark humoria? No se on ihan ok, muutko kattonut himoläski Homeria, jossa esiintyy koko Simpsonit perheilai myös Bart Simpson. Homer poikafanit saavat nauraa, koska se on vitun hauskaa. Tää on vitun paskaa kakkaa. Mä rakastan Japania, mä vihaan mun papia. Se opetti mulle kuinka kalastaa lapsia. Vitun opsettava mies toivottavasti kuolee pois. Mut ei se pois, kun sen jumaluus sisältyy sen palleis nois. Asiasta toiseen mä rakastan mun japanis nois. Venvoiden tuli fiittaa, venvoiden tuu grillaa. Voidaan grillaa vaikka kalaa. Jos sun iskä ei tykkää, ne tapetaan se salaa. Mä voisin syödä nakkisämpylän. Mä voisin syödä nakkisämpylän ja perustaa vitun hienon kylpylän, jonka jälkeen mä tuhoan yhden japanilaisen kylän, koska mä tunnen olon tylsän. Vaikka söin juustoisen kyrsän, mä silti tunnen voiman tyhmän, jotta voisin rakentaa kiimaisille norsuille tyrmän. Pakotan sua syömään soppaa samalla kun miehet sua lohduttaa. Mä pistin siihen vaan kalaa ja ehkä vähän lilkeiton paskaa jungleipää. Mä vihaan kun se tuli mun pyllyä piinaa, kunnes vangitsin sen Kiinaan, josta se ei voi tulla munkaan viittaa. Anime on synti, no ei oikeesti, mut on sylkki saa mut raivon partaalle, kun sitä meinaa tippua mun varpaalle. Älkää laskeko lakanalle, mä en haluu ikinä muuttaa Vantaalle. Vitun mistien valtakunta, mä saatoin syödä vähän lunta, mut se oli vain pelkkää unta. Onko tää nyt oikee suunta? Pitäiskö mun käyttää enemmän suuta? Japanilaisia nuudeleita mun suussa, no missä muuallakaan ei sais olla, kun tää yksi rotta tulee ja syö mun nuudelit, tää on totta.